Tämä mies on joutunut kello. Joo. No niin, kellosta puhe ollaan. Pistetäänkö vuosipakettiin? Pistetään vaan. Oli hieno vuosi. No niin. Tapahtui vaikka mitä, kisojakin oli. No niin, jutellaan niistä kohta. Aikaa! No niin, 2021 paketissa. Joo. Vihdoinkin ollaan päästy kisaamaan. Tässä oli tarkoitus tehdä videosarjaa enemmän kisoista kuin muusta, mutta se on kääntynyt toisinpäin. Ehkä 2022 tuo vähän uusia tuulia, mutta mikä se oli fiilis lähteä PJSM:iin? Vihdoinkin nyt päästiin kisaan. Joo, oli tosi hyvä fiilis kyllä. Oli niin kuin tosi rauhallinen olo ja niin kuin itsevarma olo, kun meni kisaamaan. Paljon oli treenattu niitä varten kumpiskin. Joo. Ja siinä oli 3 matsia, mitä tuli kisattua. Ja joo, kyllä. Miten käy nopeasti läpi nämä matsit? No, ekassa matsissa tuli vähän pidempi kaveri vastaan ja sitten siitä kaveri hyppäsi heti gardiin ja sitten sieltä se sai päästy päälle ja mä pelasin vähän delarivaa ja sitten päädyttiin loppupeleissä gardiin ja suljetusta gardista mä sain ujutettu sitten suora käsiluka. Joo. Hyvä. Sit selkää. Tämä käsilukkoteemahan jatkui sitten toisessa matsissa. Joo. Eli mikä se oli? Joo, semifinaalissa niin kaveri yllätti alasviennillä, että se se oli tosi vahva alasvienti, mitä se oli selvästi harjoitellut. Joo. Se pääsi siitä viemään mut tonttia, se pääsi aika lailla suoraan Northern Southiin siitä. Joo. Ja sit se lähti jotain kuristusta hakemaan tosi aggressiivisesti siitä, niin mä sain sitten sieltä kaivettuu suoraan käsilukoon. Tulee pois. Varo baseballi. Ei ollut kapeikko. Oi. Hyvä. Ja sit pikamatsi, se oli finaali. Joo, siitä ei nyt jäänyt paljon kotiin kerrottavaa, mutta niin. Mutta finaalissa oli tosi niinku rauhallinen ja itsevarma olo siinä, kun olin päällä. Et tuntui, että matsi menee hyvin ja oli vähän turhan rauhallisesti, kun kaveri sitten pääsi ujuttaa triangeliin. Uutta vaan! Aro triangeliin! Heitä sun jalka sinne kaverin pää yli! Jalka sinne! Ja pääsit lisää kisakokemusta hakemaan sitten lukkopainin muodossa. Sitä ollaan ainakin täällä meidän salilla hyvin paljon vähemmän reenattu. Miten se tuntui? Niin, lukkopaini SM tuolla Tampereella Hervannassa, niin eka matsi niin meni gameplanin mukaan niin sanotusti, että vedi arm trackilpä, hyppäsi kaveri selkää siitä ja kuristin sitten RNC:lle. Joo, sehän oli. Se oli nopea ja terävä. Joo. Terävä lähtö kisoihin. Ei ranteelle, kämmenelle. Pura käsi. Jät vaan kova puristus, hyvä. Anna mennä. Se on siinä, hyvä. Mites sitten seuraavat matsit? No, seuraava matsi sitten oli semifinaali, joo. Ekat 3 minuuttia, niin kaveri kanssa oltiin pystyssä ja kumpikaan ei kesänyt alasvientei siitä. Ja sit 3 minuuttia oli täynnä, niin kaveri sai mulle alasvien, niin oltiin suljetussa kardissa. Ja mä sieltä koitin lähteä tekemään, mutta kaveri tosi hyvin, tosi vahva kaveri oli kyllä, että sai niinku liimattu tosi hyvin ja suljettu kaikki mun aikeet siitä. Joo. Pysyi siinä pisteen johossa sit ja voitti sit sillä 2-0 pisteellä. Joo. Se sai 2 varoitustakin siinä tuomarille passiivisuudesta kyllä. Joo. Se on aika usein lukkopaini kisoissa nähty, että alasviennillä voi jo voittaa, että
Niin se oli hänen. Aika monesti esillä, että kuinka liian kauan pystyy välillä pitää tota kaveria kardissa tekemättä mitään, mutta tota, se on ollut niin aina tiedossa. Se oli silleen, se oli niinku, tota, niin, siinä tapahtui kyllä paljon enemmän, että tota, sitten verrattuna semifinaaliin, että tota, siinä pystyssä niin mä pääsin sitten selkään siitä jostain alasvienti scramble-tilanteesta, mutta tota, niin oli niin huono tota, niin, niin kontrolli ja positio sisälässä, että valuin sitten sieltä pois. Ja sitten sain sviipattua kaveri jossain kohtaa, pisteet ei ollut vielä tullut, niin en saanut siitä pisteitä. Kaksi sekkaa selkeä tuli pisteet, kun sviippasin. Tästähän me juteltiin, että niin Lukkapania kisoissa niin on osa ajasta on ilman pisteitä ja osa on pisteiden kanssa. Ja jos tekee sen just sen pari sekuntia ennen pisteiden alkuun tekniikan, niin, niin se menee tullut, siinä sitten. Ei tullut pisteitä. Joo. Se kyllä vähän ärsytti. Ja sitten tota, niin, niin, siitä kaveri lähti könnyyn, niin mä hyppäsin sitten tuohon giljotiin ja oli aika varma, että no, kyllä mä tästä nyt giljotiini saan. Ja kaveri pääsi sitten siitäkin pois ja sai sitten 2-0 pisteen johon siitä. Joo. Ja voitti sitten niillä pisteillä. Joo. Mut kaiken kaikkiaan nyt vihdoinkin päästiin kisaamaan. Sitä on, joo, to, joo, on kyllä, pitkään odotettu. Ja hyviä matseja kisakokemusta, se on pääasia. Mitäs tästä eteenpäin? No, treenataan paljon ja sitten tota, niin on tulossa EM-kisat ja SM-kisoja tulossa tässä keväällä. Aivan. Eli jos ei nyt korona pilaa taas jälleen kerran kaikkea mahdollista, niin, niin sormet tota, ristiin. Sormet ristiin kaikille ja pitäkää kanava seurannassa. Toivottavasti nähdään sitten EM:n jälkeen. Morjesta.